Keposa! Tuo sun tähtäin meni ihan oudosti, kun sä morasit sitä äsken. Mora. Mistä se tietää se... Kaatuuko tää servu? Joo. Nonni. Kello. Kohta. Vihu tulee. Ai jaa, no... No niin, Keposa äkkiä nyt sitten. Kun vihu tulee kohta servulla, laitan niitä settikset. No niin, ammu sillä dessulla vaikka siihen ilmaan nyt. Ei seikkaa yhtä. Ammu minua nyt, mä tuun täältä keskellä. Ei yhtään seikkaa. No niin, se on ja- tuossa avikossa. Noni, anna. Mikä sulla on aimangle? 25. Mitä? Niin. Nyt toi Okei. pukas, kun mulla oli äsken triggerbotti. Sitten autofire on. Ei siinä oo mitään. Sit se ampuu niinku ihan sairasti. No joo. Roope. Koitan. Tää P-hoppaa paremmin kuin vittu P-hop-script. Ne, mut siis Lame osaa B-hoppia. Vittu mä ostaisin Huomaa. Lamen B-hop-skriptiksi, jos olisi Älä. myytävän. Lamella on pikseli. Siis mä en osaa enää PHP sen takia, kun mä pelasin Buplan, niin kun mä PHP porukka vaan vittu Millä pännä. seteillä te vedätte? Millä seteiltä kaikki vedätte? En mä vedä millään. X22. Ai ja, et sä Ifetsi kohdan. Kebaba, Silloin teillä on eiks ihan toi yksi. Ifetsikin vedä? No silloin X22. Minä läpäällä vedän vähän hauska. Ai! Ennen Ife veti clean, mut se nyt se feikkaa koodeilla. Veikkaa koodilla, okei. No niin, tuleeko se vihu Ife? Kai sanoit niille... Sä et kai sä antanut GFM passua, Retu. Joo. No niin, ei ihmeä se... En minä kun kaikki Ei. tietää, että mä oon veikkaus. En mä tiedä sit... Hei, Keposa, voiko sä mennä nyt kattoo kerran, kun mä menin kattoo sulle? Kiitos. Venä, mä en pääse vielä spektiin. Noniin. Joo. Joo, tossa. Onko se joku basessa on varmaan? Onko? Älä sama koittaa nyt. Pysy paikalla. Seikkaako? Seikkas tossa kahdessa vikaskudissa menis tyn. Oota hetki. Oota, jos mä laitan ton. Koitetaan siitä osuuko näille edes mihinkään, jos mä laitan. Anna mä koitan jumpshottia. Toi on Aimangle ykkösellä, seikkasko se yhtään? Ei pitäisi. En mä kattonut, katoin teille. Vihu tulee. Mä vedän sitten Aimangle ykkösellä. Mut ei Kepo, älä sit vedä mitään jumpshotteja sillä. Koska... Hei, mut siis en mä haluu vetää jumpshotteja semmosia. Niin, vedetään vaan Kato, sellaisia. Mä vedän triggerillä. Voi vetää tuolla Aimangle 25, kun... Mikä? Ette nyt kehtas, kun vihu Roopen tulee. demosta. No siis Salami, mä haluan vaan vetää semmosia glutseis Niin. Deselonareita. Ja kaikki loput riittää VH kyllä. Kun se AIM-key auttaa siinä, se aina No niin, ampuu alkaa Ups, mä VH ihan täyttä.